Joo, lupailin sitä asunnon esittelyä. No, varoitan nyt sitten etukäteen. Mulla on sitten tosiaan siivoaminen kautta järjestely, kämpän järjestely kesken. Eli tää sitten tosiaan näyttää siltä, justiinsa siltä. Et mulla on siivoamiset ja järjestelyt kesken. Mutta noin. Kun kerta pyydettiin, niin tehdään se nyt sitten. Minä otan sitten tuosta noin kameran jalustoinensa. Eli tosiaan olohuoneessa mä nämä kuvailut pääasiassa suoritan. Mulla on kaksi sohvaa, osa mä nyt pääsääntöisesti telkkariin katson, koska telkkari on vastapuolella. Ja Xboxit löytyy, leffoja löytyy isolla ja höyryvideoita kuvannut tuolla pöydällä yleensä. Höyrylaitekaappi. Pelkästään höyrylaitteita varten. Plus, että kaikki nesteet ja tällaiset on tuolla. Keittiö. Siellä on sitten ihan perusmakkamasterit ynnä muut roippet. Ja eteiseen tosiaan. Niin miehellähän ei ole koskaan kenkiä. Mulla on se kuusi paria. Plus kroksit. Kas pentele, että mulla on vielä kalenterikin vaihtamatta. Sellainen olisi jo. Vessa, no, vessa kautta kylpyhuone. No ei tää nyt sen ihmeellisempi oo. Ihan perus. Peruskaakeli helvetti. Makuuhuoneeseen. Joo, olen pessy just pyykkiä. Meikäläisen edittikone on täällä. Edittilaitteisto muutenkin. En näytä tuohon noin kulmaan, koska mulla on se kulmasohva tossa ja siellä on sitten vaatteet kuivumassa. Tosiaan mulla on Terru täällä valmiina, että kun mä käyn ottamassa perheen lisäystä, niin taas. Ja palataan takaisin olohuoneeseen. Toivottavasti oli tarpeeksi selvä kierros. Tämä on paremmin, mä en tätä kämppää aio näyttää. Ainakaan tällä erää. Ehkä myöhemmin sitten. Mut palaillaan, kun tulee jotain. Ja tosiaan niitä ideoita saa laitella vaikka kommentteihin. Jos tykkää tai haluaa. Ja niin. Seuraavaan kertaan.